Ota aina oikealta, tarjoa aina vasemmalta, kurva pystyyn, selkäpaska. Näin, Niin, ja muista suoraksi sitä paskaa hotellivieraat arvostavat. ei tulee. Höpsistä kyllä te vielä opitte. Se, joka uurastaa, saa tippeliä. Aina palveltuanne asiakasta, tehkää näin. Hei. Johtopersevähennys. Jo viikko eikä hiiskaustakaan kakasta. Aivan niin, Ankeström. Hyi vittu, mikä saatana neekeri, hyi helvetti! Sydämellisesti. Painu helvettiin! Minä tahto hotellin isän huona. Hervannan Scatman! Juuri teidänlaisiinne olemme erikoistuneita. Aivan, olen tavallaan löytänyt tyylini. Haista vittu, haista vittu, haista vittu, haista homo vittu, haista vittu, haistapa vittu. Tuolla on joku. Homo. Mitä vittua ovi? Tätäkö te palvitte, herttuatar? Siis, mitäköhän sen takana on? Ehkäpä siellä on tohtori Severin hauta. Siis salainen, siis kammio. Tai sitten Takahuone. se selviää, se vain yhdellä tavalla, se. Okay, team, follow my command. Minneköhän tämä johtaa? Ilmeisesti Takahuoneeseen. siinä meni viimeinen. Hei, mikä tämä on? Näyttää kullulittuta. Hyvää yötä, pojat. Mitäköhän tuolla sisällä on? Se on sittenkin Severin hauta. Mutta laboratori. Perse reikä. Ehkä olet. Perse Ehkä. reikä. Mutta minä olen saanut. Perse seksiä.